keskiviikko 12. heinäkuuta, ohjelma kello 16-19. Pääesiintyjä The Mafia Boys kello 17. Heti pääesiintyjän jälkeen esiintyy ilmapallotaikuri Jani, joka tekee lapsille ilmapallohahmoja. Myös jätti panda saapuu torille. Tervetuloa ottamaan selfie panda kanssa. Pomppulinna kello 16-19. Pomppulinna on lapsille ilmainen. Sen tarjoaa Muhoksen pienkonehuolto. Tervetuloa pomppimaan. Kahvion ja makkarat hoitaa Muhoksen voitto. Menestyksekäs urheiluseura jo vuodesta 1935 lähtien. Äänentoisto Valto Savolainen. Paikalla myös Klaus Fred Tam, Muhoksen mimmi. Tervetuloa.